Hirvi. Hampaat on läskön. Maistamassa täällä nyt Adrian Wrap and Go ateriasalaattia. Ja se maku on siinä kanaa sexmexi. Paskasalaatti maustetulla kastikkeella ja savustetuilla broilerin lihavalmisteilla. Nonni. Tuoksu on kyllä ihan ok. Ja tuolta se näyttää. Otetaanpa sitä haarukka rumaan käteen ja ruvetaan maistamaan. On tässä aika hyvin mausteita pistetty. Olisin kyllä toivonut tähän jonkinnäköistä pientä potkuakin. Semmoista tässä nyt ei ole tippaakaan. Tää taitaa papuja olla. Kyllä varmaan illalla sitten. Nyt heitto heiluu. Se on 270 grammaa. Se on tämmönen hyvä liipala. No, tätä silleen voisi ehkä suositella, jos on itsellä sitten vielä jotain sillikastiketta, mitä lisätä tänne, että niin yleensä tämmösiä sexmex-tuotteita on, niin odotan kyllä, että olisi vähän se edespotkua siellä. Tänne mä oon taas näille suomalaisille tuohisuille tehty. Se jos näihin potkua laittaa, niin ihmisillä jää sitten ostamatta. Monesti tuommoiset juuri vanhemmat ihmiset on semmosia, kun ei hirveästi niitä ollut nuoruudessa mitään hillejä tai muita tarjolla, niin eivät ole tottuneet. Suola ja pippuri oli mausten valikoimassa todennäköisesti vaan nuorena.
Mutta ihan tämmönen ok syötävä tämä oli. Arvosanaksi voisi antaa 3/5. Mutta että ruoka ei olisi liian herveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Tekiväs höpö. Noin, hyvät päivät kaikille. Se on morjes.